Tässä tilanne miesten lyhyt ohjelman jälkeen. Dimitrenko, 5 vuoden takainen Euroopan mestari, johtaa kisaa ennen huomista vapaa-ohjelmaa. Australian Anthony Liu luisteli hyvin, se toi hänelle lyhyt ohjelman kakkossijan. Kanadan Ben Ferreira, pienoinen yllättäjä. Tosin tuota yllätystä kyllä avitti se, että muut suosikit luistelivat varsin heikosti, niin Damon Allen kuin Ivan Dinevkin. Ja valitettavasti tilanne on se, että Suomen Markus Leminen on 9 luistelijasta koko porukan viimeinen, eli 9. Loppupisteessähän tämä lyhyt ohjelma on 1/3 arvoinen. Huominen vapaa-ohjelma voi vielä tilannetta Markuksenkin kohdalla huomattavasti muuttaa, mutta aivan kärkitaisteluun sieltä ei kyllä enää nousta. Eli huomiseen päivään kärkikolmikko Dimitri Dimitrenko, Anthony Liu ja Ben Ferreira. Niin, Markus Leminen, ensimmäisen kerran olet luistellut nyt kotiyleisön edessä. Onko paineet nyt siltä osin puretut? Onhan ne, onhan se mielenkiintoinen kokemus ja paljon tuli opittua tässä. Mä oon harjoitellut tätä tilannetta kyllä. Ilman tätä yleisöä ajatellut, että se on täällä ja se onnistui siltä osalta ja suoritus ja hyvin, että pystyin blokkaamaan sen ihan totaalisesti pois. Mutta jos mennään tuohon suoritukseen, olit yksi niistä luistelijoista, joka oli vaihtanut tämän sallitun kaksosakselin kolmoisakseliksi, mutta muuten sieltä löytyi pieniä, sanotaanko nyt vaikka, että heikkouksia. Joo, siinä tuli hyppyjen kohdalla muutama fiba, että mulla tuossa rittissä tuli käsijäähä, joka on erittäin pieni virhe, ja sitten samoin kolmoisakseli tuli 2, joka harmittaa myös, koska ne on sellaisia virheitä, joista nyt, jotka ei ole sellaisia suuria virheitä, samoin kuin kaatuminen. Ne hypyt on teknisesti oikea, mutta ei ole viety aivan loppuun saakka. Tosin tuo lutsi sitten harmittaa, koska se on yksi niistä vaikeimmista yhdistelmistä, mitä tällä hetkellä voi tehdä, ja se on kulkenut erittäin hyvin harjoituksissa täällä verryttelyssä. Se tietty pikkasen ahdottaa päähän. Mutta muuten sanoit, että sait myöskin itsellesi paljon hyviä asioita tuosta ohjelmasta. Joo, nimenomaan niin kuin henkiseltä puolelta ja keskittymisen kannalta, niin mä opin paljon tästä ja pystyin käymään läpi sitä, mitä mä oon käynyt harjoitellut muuten. Et siinä oli semmoista positiivista, mitä nyt tästä voi sanoa. Ja sitten tuossa ensimmäisen luistelun jälkeen niin tuli hirveä pitkä tauko, että mä en ole koskaan kokenut, että sekin tuli nyt koettua. Että sitä ei koskaan tiedä, myös tulee ensi kerralla, mutta tietää nyt sitä ainakin, minkälaista se on, että kun joutuu venttämään 5 minuuttia ennen kuin pääsee tekemään sen ohjelmansa. Tuo jäähän on sellainen jää, millä pääasiassa jääkiekkoillaan. Miten se sopii taitoluistelijalle? Miltä se tänään tuntui? Se oli tänään erittäin hyvässä kunnossa, mutta puolivälissä viikkoa, kun me harjoiteltiin täällä, niin se oli vielä itse asiassa aivan liian kova taitoluistelulle, koska siinä pelattiin jääkiekkoa ja se oli niin kuin lätkällä järjestetty jää, mutta kyllä siinä pystyy treenaamaan, mutta tämä on niin kuin nyt tänään aivan uskomattomassa kunnossa. Lähdet huomiselle vapaa-ohjelmalle nyt sieltä viimeinen, eli 9. Millaista ohjelmaa sinulta on lupa huomenna odottaa ja miten paljon itse uskot, että tuo huominen päivä voi vielä kaiken muuttaa? Se voi muuttaa vielä kaiken, ettei tästä pää pystyisi pitää lähteä suoritusta tekemään. Ja huomenna on totallisesti uusi päivä ja toivottavasti se pikkuinen onnikin on mukana huomenna. Onnea sinne. Kiitos.